Pöydällä kyniä ja paperia, keskeneräisiä lauseita. En niitä koskaan valmiiksi saa, ei ole mitään sanottavaa. Silmät kiinni tyhjin ajatuksiin, kaiken todellisen kadotin. Myöhässä viikon on tuo kalenterikin. Hukuta mut unihikkaan, älä herätä koskaan. Anna mun vajota pohjaan, Mariaanien hautaan. Tyhjä paperia kirjoitan, ja kerron sinulle sen, mitä tarkoitan. Etten lauseita valmiiksi saa, on niin paljon sanottavaa. Siinä edes vähän aikaa. Antaisit vajota pohjaa. Anna mun vajota pohjaa.